No niin, oikein hyvää iltaa täältä toimiston pihalta, eli Vellun pitopalvelu palvelee viikonloppuisin myös. Mutta niin, nyt tänne on iso päivä, koska päästään tuohon 100% toimimaan parisuhteen kanssa, nyt on 61%. Niin se on kohta 100. Pari yötä nukutaan, niin se on siinä sitten. Eli keräsin talojen niille 1, 15, 19, 26 000 kevyt. Kiitoksia paljon. Sitten seuraava. Joo, no ei niin hyvä, mutta kelpaa. Kaikki on kotiäppä hetki. Joku ei maksa vuokraa. Kiitoksia, pitää puhua Vesiksmälän kanssa vähän. Ne jouni, 26. Keräs vaan yhden talon oikeesti. Sitten meidän tehokaksikko uutuus. Niinku duo, jotka otettiin viimeksi töihin. Eli Julia. No niin, 28 tonnia päälle. Se kelpaa totta kai. Sitten tämä meidän 2 metrin tappi, koripallopelaaja. Niinku ovimies. Mitäs tämä niinku on kerännyt? No niin, 40 tonnia. Tämä on kova jätkä. Nimittäin tämä kun tulee ovelle, niin se vuokraraha löytyy. Oliko moni on iis, että ei oo varaa maksaa sitten nuo niinku avustajat niinku ei oo kerännyt, kun ne ei maksa mitään. Minäkin aina välillä vapaan niin maksuaikaa, niin tuo niin tulee ovelle. Niin rahat löytyy. Ne vaikka niin niistä tästä aiheesta tai naisista ne rahat. Tuo kyllä löytää ne kaikki rahat. Tuolla ei tuonne pitänyt mennä juttelemaan, siksi tuo on niin se, joka ei maksaa. Jos vaikka vasta haettaa just tommosen ovimiehen tuonne niin kyselemään rahoja vähän. Olis aika niin tosi läppä muuten. No, mennäänpä itse sitten kahtomaan. Tämän jälkeen mennään suoraan varmaan sänkyyn. Vähän litroa siitä samalla. Voisi ostaa kyllä talonkin tässä, kun tässä on aikaa kuitenkin. Ja sitten mä ostan auton. Kummahan se nyt ottais, auton vai taloon? Nyt niinku molempi ei oo rahaa, mä haluan kuitenkin nyt kunnon auto ostaa. Onneksi tämä on tämä pikkutalo, missä ei oo niinku mitään vuokra-arvoa ees. Eli tämä nyt ei maksa vuokraa. Voi maksaa toisella tavalla. Hei, sä oot mun vuokran ollut ennenkin. Mä tunnistan sun naama. Me pari kertaa panttiin. Vaimo suuttu. Melkein jouduin koiran koppiin, koiran viereen. Nyt ei kiitos. Meisi ottaa painaa tuota vahingossa, huhhuh. Meisi mennä ansaa. Joo, sopimus päättyy. Se on jännä juttu, että niinku yritti monta kertaa niinku ehdotella lisää. Täällä on kai 2 ei aktiivista, mitä sittoo? Tämä on noin kallis tämä talo. Ehkä noin kallis kuitenkaan, mutta jaan talo tämä on sitten, kun tämä on niinku tämmönen on niinku täällä myymättä. Miten se on tuo hinta nyt tuommoinen? 3 tonnia, jaa. Tätä katsotaan tätä sitten, niin mainos ei aktiivinen. Hyvä kuvaakin sopivasti, joo. Eli vanha vuokralainen strippaamassa kasinolla on tämä myyntikuva. Saavani. Sellaista, mutta joo, lähdetään päästä kahtomaan, onko sellainen halukkaita uusia tulijoita. Nyt en osta yhtä taloa vielä. Olen tuossa aamulla kahtoa, kun ollaan otettu rahat taas, että muuttuuko sitten mieli. Varo! Saatana jäi ukko alle. Joo, semmonen sieltä. Täällä näkyy ihan porukkaa jonoksi asti. On nyt halpoja asuntoja, niin täällä kaikki maailman pumit yrittää päästä. Sinä et saa talo ikinä multa. Kato Jussi, terve, englantia. 3 päivää, no se kyllä kelpaa mulle. Mitä? Eikö ei mitään, joo. Se hyväksy, vaikka oli vähän korkee.
Joo, heippa, en mä ole sulle myynytkään mitään. Kyllä kävelee munamiehinä pois. En mä ois hälynytkään mitään taloa, mutta kuitenkin muissa toimiston päällä olit hakemassa taloa. Tähän tää pappa sanotaan, kun mä otan... Mikä mä otan pallo otettu, hetkinen. Nytte. Onko se pappa täällä vielä? No eihän se oo, kun lähti karkkuun. Noniin, ruffa, ota kiinni. Jaa, se sai sen pallon niinku, okei. Okay. Kato, tuolla tulee poliisiauto. Niin mä heitän tämän tuolle, ota kiinni. Täällä ovi käy jossain. Menikö vaimo suihkuun, mutta ovi kävi taas, kato ottaa. No siellähän se on. Tultipa sopivasti taas kyynäävä, huhhuh. Kahtokaa nyt, täällä pervo on niinku täällä lasin takana, he hönkkii tuohon lasiin. Ai ai ai. Jaa, näköjään ruppakin tuli pervona tänne. Se vaan niinku tulee sisälle asti, kun se ei näköjään pääse, kahtokaa. Miten se jäi tuohon kiinni? Noi voi toista. Vähän sääliks käy. Ruffeta on leikattu pallit, mutta silti se ei niinku ihan kauheessa kiimassa jatkuvasti, miettikää. Kohdalta leikattu pallit, jatkuvasti kiimassa. Uhhuh, mikä koira, uhhuhhuh. Palloleikit kelpuu saman tien. No jää siihen palattaa. Nyt nukkumaan, koska on ilta. Jaa, tuli taas näköjään sähköpostiin kaksikin viestiä. Eli huutokauppa auki, otetaanpa aamusta heti tästä kallia. Koska miksi ei? Otetaanpa nyt tablettia ja sitten mitä sitä nyt on höpötettään. Uusi auto ja okei, mennäänpä kahtomaan. Ei vittu, se koira on vieläkin tässä. Miten mä saan sen tosta pois? Nyt se lähti, okei. Nyt ei leikitä enää. Sä olit koko ajan tuossa täällä meidän oven takana huutamassa. Niin nyt ensimmäinen homma. Rahattaa, takoi nyt 72% tuo parisuhde. Ei se nousu valiko se 10%, se on käynyt näköjään edosin paljon kuin mä ajattelin. Eli miksi nyt tähän jaksoon ei välttämättä päästäkään pukille, ellei se alle 100% anna meille. Se on ihan 50-50, antaako se 100 vai 90, onko siellä väliä, en tiedä. 5 päivää vuokrata haluaa. Joo. Minä voin tehdä kyllä tuolla joo. Ei oo paha, kun toni halpa talo. Mutta sitten katsotaanpa taas. 21 tonne, joo, hyvä taas, kyllä. Joka 200 tonnin raja paukutettu rikki. 16 tonnia, kiitoksia. No mitä se Jouni tietää? Yhden kerännyt vai joo, se riittää. Tällä muistaakseni jokin olikin vain yksi vai kaksi, mitä se voi kerätä. Okei, okay, 31 tonne, no niin, kyllä. Ja sitten, ovimiehen, mitä sä oot varmaan hirveästi tänään kerännyt pitää. No 30 tonnia, pisti parhaimman tuloksen, kyllä. Kyllä se ovimies on aina ovimies. Sitten autokauppaa, katsomaan uutuudet. Nyt ainakin rahaa on kyllä tarpeeksi, sanotaanko näin. Pankkitili on niinku aika turvannut. Tällä hetkellä. Ei to taas tuo lampu, jota mä niinku... Mähän ostin ton kerran, mähän viisi sen, en halua sitä enää. Pitäisikö ostaa tuo? No, nyt tulee kyllä Volkkarilla mitä Paul Volkkaria voitetaan, mutta... Voisi olla se meidän käyttöauto. Ei kyllä tiedä, tämäkin on niinku... MK3. En osta mitään, jotenkin näyttää niin rumalettua. Mä tietenkin voisin itse niinku maalata, mutta jotenkin näyttää huonolle. Nyt tässä kohtaa, kun tuo prosenttimäärä ei nouse hirveesti, niin mennäänpä nyt tänne. Ostamaan tosta joku yksi talo. Vaikka tämä iso tästä. Niin saadaan prosessia nopeutettua tällä tavalla. Joo, 45 000 hyvä hinta. Kyllä, itse asiassa suoraan.
Ja siitä maalia. Ei maalia, kun tällä surilla tuo. Noin. Noin. Lisää paskaa. Nyt tässä huomaan, että kun on ollut avustaja niin paljon, ei tässä hirveästi töitä enää ole. Ei niinku päiväkkäkin mennä niinku loppuun periaatteessa. Voi jo hommat hoidettu. Noin, sitten tuo myrkytyshomma vielä. Nohain, 3%, en tiedä missä viimeinen lika on, mutta se ei haittaa. Se, että ei vaikuta vuokraa joku parikymppiä. Me piti mutta tänään mennä kasinollekin muuten tässä. Mutta nyt on aikaa lähteä periaatteessa ihan just. Niin tavallaan tässä on kello on tuon verran, niin... Talo on laitettu myyntiin, niin... Pitäisikö nyt mennä sinne vai? Siitä kun tuo talo on vuokrattu. Ehkä viisi katsomassa tuon vuokra-aikaan, tai tuon vuokraushomman, niin saat rahat aamulla siitä. No täällä ottakin joku hukkuja. Eikö ei oota muuten, hetkinen. Se hinta oli muuten vähän, me pitää se hinta ehkä muuten, kun se oli niin kallista, niin tulee sieltä kukaan tänne. Nyt on tosi halpaa laitettaa, nyt tänne tulee heti porukkaa. Pitäis ollekin tullu. Nyt tässä välissä, niin mikä sen parempaa, kun vettää pari olutta. Ja ne on kasinulle lähettää, niin pari olutta on hyvä vettä alle. Ei tappio tunnu niin pahalle sitten, kun täällä ihan ollaan kohta kännissä. Mikä tulee mukaan kukaan tänne? Onko tämä auto? Joo, auto oli tiellä varmaan. Etiinkö liikaa tietysti vapnassa tuommoinen akka tuohon. Eli vähän kiire, joo mullakin on. Pelaama on kiire 16 päivää, aika näppärä ammutettua, joo. Kyllä, saman tien. Kyllä, siitä noin. Oho, nyt tässä kohtaa sitten, että ihan kaikkea niinku lupauksia petetä, mitä ollaan luvattu. Nyt mennään kasinolla käymään. Ja voi tuota parisuojasta vähän laskea kyllä, kun tänne lähdetään nyt uhkapelaamaan, mutta... Ei se nyt niin paljon kyllä voi laskea siitä. Varo kyttä! Noin. Tämänkin auton pystyy ostamaan. Voiko tällä autolla, mutta tämä voi olla se auto, millä voidaan voittaa se Pauli sitten. Onko se mahdollista jopa? Mutta tämä ei välttä... Ei tämä vittu, tämä on tämä pappa, joka me hakattiin. Niin se on täällä töissä. Iso mies täytyy olla, no niin. Enkä mä sut jo kerran hakannut, niin eikö se ole jo iso miehen merkki, jos mä kerran sut pieksenyt jo. Tämä on niinku hienon näköinen. Tosin mä en tykkää se yhtä, kun tuolle kuva liikkuu tai tuolle väri liikkuu tuolle ihan perseestä, mutta... Täällä ei mitään uutta. Sama joku strip. Pelit pyörii. Tässä on muuten blackjackia. Mennäänpä tähän muuten mustaa jaakkoon. 10 000 chippis, niin. Se on tuommoinen kirkas tuo. 14. Eikö tässä ole pakko mennä kehitaalta? Missä on se sääntö hetkinen? Mistä mä näen minun jakajan pitää lopettaa? Tulee pitäisi lukea pöydässä se. Haista, no niin, sinne meni, en pitää pellattaa enempää. Miten mä pääsen pois? Noin. Sä pitäis lukea se pöydässä, että missä kohtaa jokainen pitää nostaa vielä. Tai jää, mitä sä nyt itket sinä, kun 10 000 sait just rahaa, niin itkee saakeli. Täällä myös. Tähän, rulettiin, tähän me voidaan upottaa, mutta saatko tuo 200 000 on se minimi, mistä lähdetään kotiin viimeistään, niin enempää uskalla laittaa. Se on 100 000 panos vaan. Miksi on noin pieni tuo panos? Otetaan siitä, että me katsotaan läppäkierros. Ei varmaan osu, ei sitten millään osu. En usko ikinä, että tässä voi yhtä osumaa saa. No, sieltä 3-2, niin ei niinku... Ei lähelläkään. No sitten.
Eikä ole kuka isompaa panosta saa, tää on aika harmi. Niinku saa kyllä tietenkin tälleen rukattua sitä isommaks, mutta mä en niinku näe, paljon se on rahaa sitten yhteensä. No kai se oli joku tonnin per pino noin. Tässä on ehkä vähän vähemmän tässä ja tässä kuin tuossa. Se niinku yrittää saada tämmöstä niinku... Nää just tämmöstä, tätä mä tarkoitin. Yrittää saada tämmöstä niinku iso hittiä. Kyllä. Eikö nyt olla parikymmentä tonnia voitolla jo? Tai no. Tähän pöydät, tässä pöydässä ollaan sen verran voitolla. Ei aika niinku... Aika kova oli tuo. Etten sanois. Tämmönen välipyöräytys tähän. En tiedä yhtään paljon saa rahaa, kun tämmösen laittaa. Ei pitää kerryä. Ei, mihinkä se osuu? 2-1, ja just tohon keskelle ja... Sitten pelataan paljon väriä isolla panoksella. Mitenkään niin korkeaksi tämä pino saa tässä laitettua? Tämä on vaan 100. Laitetaan näytön yläruutuun asti tuo. Ei jumalauta, kahtokaa. Okei, kai tuo riitä. Katsotaan paljon lähtee. Joku 7 000 vaan lähti pois. Eihän se ole niinku mitään järkeä, kun myy peli tuo panos. Osuuko punainen? Please. Yes, kyllä! Kyllä naukahti, hyvin osuu, kyllä. Sitä uudestaan. Eikö se muuten voi laittaa tos... Samaa niinku uudestaan, ei. Että voisiko... Toistaa ton petiin. Laitetaan pienelle. Tässä ollaan voitolla, hei. Naiset ja herrat. Ei musta, no. Taktinen tämmönen pikkupanostukset menee väärin. Okei, sitten. Ja me nyt vetää taas ihan katorajaa asti viimeinen panos. Mene kotiin ja nuku. Okei, se pitää lähteä nukkumaankin, kello niin paljon. Yleensä tämmösiä pelejä vetää tälle yölle. Tämä on sitä yöelämää tämä, niin täällä voi olla vähän pitempäänkin. Meillä onkaan niinku tahankin saa niinku joku, tää pitäis saa niinku tuo niinku liikku pitäis saa tähän. Sehän se homma saa mitään, että kohta katosta tuli läpi mun panoksista tämä chipi, tuli jotain katosta läpi. Okei, nyt on joku 10 000 ehkä, en tiiä. Ja osu punainen. Kyllä se osuu, mulla on luottoa, kyllä se sieltä nasahti. Joo, on tämä helppo, niin sitten tämmönen taktinen musta, kato, nyt kahtokaa, nyt tulee musta. Tällainen välipettimis tähän. Jos on punainen, ei haittaa mitään. Ne välipetti on aina välipetti. Noin sitä. Vähän soi. 2-2 musta. Joo, nyt mä nyt vaan rulettipoita alkaa olla niinku päitetty. Vetää 100 tuohon nollaan vielä. Sellainen hupipetti tuohon. Ei tule, mutta ei haittaa. Lähetään kotiin. Jäätiin kuitenkin tätä voitollekin. Hyvä, että puutuksi. Kiitoksia. En tiedä paljon jää voitolle, mutta voitolle kuitenkin jäi. Joka on tunnuissa hommissa vähän harvinaisempaa, mutta kyllä. Sitten lähdetään kotiin. Oho, sori hei pappa. En oikein tiedä, saanko me tänään niinku vaimo. Nyt pitäisi tänä iltana tulla se... Pesähomma tässä siirtyy ensi jaksoon. Mä en voi sille mitään. Mä luulin, että mä saan tähän jaksoon, mutta... Nyt niinku rossat ei noussukaan niin nopeasti, mitä mä ajattelin. Sillä ei oo niinku oikeastaan väliä silleen. Mutta kuitenkin. Nyt on totuuden hetki. Mä näen, että vaimo meni yläkertaan valmiiksi. Ehkä otti meitä. Mitä vittua? Meni koneelle. Ei. Mulla on töitä. Mulla on töitä yöllä. Minun pitää olla 8 kotiin ja saa alpea töihin sitten. Mitä helvettiä? Tule mukaani. Mene pois. Vittu. Joo.
Nyt on tavallaan tämmöinen uusi laini saati, että tulee mukaan, niin niinku... Mä vähän niinku romanttinen, että ei kerro mitään, tulee mukaan, niin... Mene pois! No, no. Joo, semmoista, kyllä. Vähän kuin huvittavaa touhua, mutta... Minkäs teet? Nyt sitten... Suone 93, kokeillaanpa uudestaan aamulla. Miten se on 20%? Mitä hittoa? Tää on nyt aamupanon aika, hei. Ei ole 93%, ei ole vielä valmiita. Mutta... Nyt ainakin, että se päätään yksi vuorokaus, eli ensi jakso alkuun päätään vuorokaus. Ja sitten tämä 100% kaikki jäljen mukaan 100% tuolla onnellisen jotenkin hyödyttyä. Ja sitten jos ei anna, niin mitä mä teen sitten? Heitä eukon pihalle vai? Ei se niinku muutakaan vaihtoehtoa, mutta joo. Kiitoksia kaikille ja me palataan taas huomenna. Oli tuossa eilen välipäivä, mutta nyt te painetaan loppuun asti. Se on hei hei ja heillä tunteet. Ai että kun on hyvä. Oh,